Ja nyt sitten aikaisemmin puhuttiin siinä edellisessä sessiossa puhuttiin nopeuksien välisistä yhteyksistä. Nyt puhutaan kiihtyvyyksien välisistä yhteyksistä. Ja ainoa sallittu menetelmä laskee nyt näitä kiihtyvyyksiä on käyttää siirtopistesääntöä. Joo, siis nyt on niin kuin lujari käännetty ihan päälaille ja lähti siitä, että huomasin, että kun perinteisesti opiskelija on tullut luennolle kuuntelemaan mun yksin puhelua ja sitten annettu tehtävät ja hän on lähtenyt kotiin tekemään niitä tehtäviä, puurtanut siellä ja sitten tullut ratkaisun kanssa tai ilman takaisin, niin tämä ei ollut kauhean toimiva systeemi. Ei tuottanut valtavan hyviä tuloksia ja jossain kohdassa havaiduin siihen, että eihän se opiskelija siinä tarvitse apua, kun se kuuntelee mun luentoa, vaan siinä kohtaa se tarvii apua, kun sen tekee niitä tehtäviä. Ja siinä vaiheessa mä hoksasin, että hei, että nämä luennot, nämä täytyy nauhoittaa, jotta se lähituntiaika, mikä on käytettävissä, niin vapautuu niiden tehtävien ratkaisemiseen. Ja näin mä tein vuoden ajan, nauhoitin 100% lujarin luennot, dynamiikan luennot, statiikan luennot. Ja nyt sitä hedelmää nautitaan tässä sitten. Opiskelijat tekee laskareita tuolla luokassa. Mä käyn kiertelemään siellä, kyselen, että onko teillä ongelmia ja neuvon tarvittaessa. Ja he on kotona valmistautuneet siihen, että kun he tulee tänne laskuharjoituksiin, niin he on kattoneet ne teorialuennot läpi. Ja silloin he on valmistautuneet siihen. Ja tässä on ollut jännä ilmiö, että nyt yleensä kun normaalisti tunnit alkaa vartti yli, niin jos mä tuun katsoa tänne 5 yli, niin siellä on jo porukka laskemassa tehtäviä tuolla luokassa. Eli ne hakee semmoisia ryhmiä, ne yhdessä pähkäilee ja miettii sitä, että miten tämä ratkaistaan. Ja sitten mä lähden kiertelemään siellä luokassa ja kyselen, että hei, tarvitteko apua ja tarvittaessa autan. Tämä on tuottanut erinomaisia tuloksia. Ja sitten mä oon myös tehnyt tilastoa siitä, että miten niin kuin aikaisempaan tekniikkaan verrattuna, niin miten tämä tekniikka on toiminut. Niin aikuisopiskelijoille tämä menetelmä sopii äärimmäisen hyvin. Eli niillähän on aika tosi tiukalla, ne on päivät töissä, sitten ne tulee illaksi tänne opiskelemaan. Niin ei ne halua tulla tänne kuuntelemaan, että kun mä luennoin niille. Ne käyttää ne harvat tauot, mitä niillä on päivän aikana, voi olla töissä, kotona, kuuntelemalla, katsomalla ne videot, missä se teoria käydään läpi. Ja sitten ne tulee töitten jälkeen tänne illalla ratkomaan niitä tehtäviä. Ja todellakin aikuisopiskelijoille niin arvosanat nousi. Jos keskiarvo aikaisemmin oli 3, niin nyt sitten tällä tekniikalla niin arvosanat nousi 4. Päiväopiskelijoiden kohdalla niin tämä ei ollut yhtä tehokas juttu. Eli ensimmäisen kerran kun mä vedin läpi, niin arvosanat nousi vaan marginaalisesti jonkun 0,2 tai jotain. Mutta sitten mä huomasin, nyt mä oon jo toista tai kolmatta kertaa käyttäessä tätä tekniikkaa, mä huomasin, että päiväopiskelijat vaatii paljon enemmän motivointia. Ja nyt mä huomaan, että se tuottaa tulosta. Eli mä myös palkitsen niistä tehdyistä oikein ratkaistusta tehtävistä, niin se on semmoinen porkkana, mitä päiväopiskelijat kaipaa. Et niiden täytyy saada siitä jotain hyvää, että ne ratkoo niitä tehtäviä ja sillä motivoidaan.